Kyllä se pikkuhiljaa. Mäkin mietin sitä aina välillä, varsinkin silloin niin kuin alkuun, että jos ekana päivänä oli 8 autoa ja seuraavana oli jo 16. Ja se on hyvä kysymys ja mäkin mietin sitä varsinkin niin kuin silloin alkuun. Että kyllä mä sitten ymmärrän, joskus tuli vähän tunnustusta ja kilpailujuttua ja paljon oltiin mediassa ihan niin kuin tosi paljon lehdet kirjoitti ja muuta, niin kyllä mä sitten tietysti ymmärrän, että meni valtakunnallisesti tietoa, mutta se alku ja kuinka nopeasti se, niin se on mullekin vielä vähän arvotus. Perustaa yritys tänne oli alkuun, ei voi sanoa vahinko, mutta pieni sattuma kuitenkin, että mä olin tuosta ohi ajelemassa. Huomasin tuossa kylti, että vuokrataan pieni mökki tästä tien varrelta. Ja siihen tartuin, kävin nappaas kuvaan puhelinnumeroista ja kurkin vähän ikkunoista. Ja siinä vaiheessa mä etsin tilaa vähän erilaiseen yritykseen, eli semmoiseen catering, priva, kokki firmaan. Tämä oli aika sopiva siihen ja sopiva hintainen siihen tilanteeseen. Ja tulin tätä kattoon parin päivän päästä ja siihen hommaan tän vuokrasin. Tilanne tuossa muuttui, kun nurkkapäivässä istuin silloin, että pitäisikö sittenkin kaivella vanhasta vihkosta semmonen ruokarekka-idea ylös ja ruveta tekemään hyviä burgereita. Siitä se starttasi. Onneksi oli aika lailla koko perhe hyppäsi remmiin tosi nopeasti, että kumpikin sisko ja pikkuveli ja isä lähti tähän mukaan. Ja ensimmäinen kesäkin oli jo hyvin vilkas, että oli hienoa, että ne oli siinä mukana ja joustavat tyypit, niin selvittiin hyvin. Kaikki oli hyvin eri alalta. Isällä on vähän ravintola-alan kokemusta, vaikka niin kuin eri alalta oikeastaan kaikki on tullut. Sisko on palvelumuotoilu ja design-puolen alalta ja on kosmetologia ja yksi oli vielä lukiossa. Ei ollut yhtään kokkia mun lisäksi sitten tässä remmissä mukana. Ja kaikki paino keittiössä oikein hienosti. Kyllähän se menee aina silleen, tai on mennyt nyt, että tulee kesä, mikä on kiireinen. Silloin keskitytään tekemään burgereita niin paljon kuin me pystytään. Sitten kun tulee hiljaisempaa aikaa, sitten me kehitetään, että kuinka me pärjätään ja selvitään hyvin seuraavasta kesästä. Et talvet kehitetään listoja ja tiloja ja toimintatapoja ja muita, mutta semmoisia isoja steppejä, mitä ehkä tässä on ollut. Mulla oli tosi iso niin kuin ensimmäisen ulkopuolisen palkkaaminen, oli semmoinen jännittävä asia jotenkin. Totta kai perheen kanssa vaikka ihan virallisesti, mutta sitä ei niin jännitä, että jos mä mokaan jotain, niin ehkä siskot ei laita mua mustalle listalle. Et ulkopuolisten palkkaaminen oli semmoinen eka steppi. Sitten me voitettiin se Suomen toiseksi paras burgerravintola, mikä jysäytti aika paljon pottia sitten. Ja siitä niin kun selviäminen sillä, että saatiin tehtyä tosi nopeasti isojakin ratkaisuja, että miten niin kun palvellaan mahdollisimman hyvin sit siinä jutussa. Ja sitten oli tuo keikkakiertueen aloittaminen oli semmoinen, että se on täyspäiväistä kesällä, että saatiin se. Ja sitten varmaan nämä laajennusjuttua ja semmoiset stepit ehkä niin kuin ekana tulee mieleen tässä. Kyllähän sitä vaan teki ja selvisi silloin alussa, mutta kyllä se myös huomaa sitten tässä, kun jatkaa tätä ja tulee vähän niin kuin yrittäjäkokemusta ja muuta, niin ne haasteet, mitkä oli isoja vaikka 2 vuotta sitten, niin ei ne ehkä enää ole isoja. Siihen kasvaakin sitten niihin haasteisiin ja oppii sitä, että niitä on. Mitä enemmän teet, niin sitä enemmän niitä on. Ja niistä mennään läpi. Ei siinä silleen, tavallaan voisi sanoa, että ei siinä ole niinku vaihtoehtoja. Jäähän niinku, voi ei, nyt tuli tämmönen, mitäs nyt laitetaanko vaikka ovet kiinni. Keksitään ratkaisuja ja mennään läpi ja huomaa, että ne muuttuu koko ajan silleen helpommiksi, ja kun on oppinut, että niitä tulee. No, Suomen burgeriskene on tosi korkealaatuinen nykyään. On älyttömän paljon niin kuin top 20 burgeriravintolaa, niin ne on kaikki, tai top 50kin, niin tosi hyviä. Meillä on sillä aika simppeleitä, ei mitään ihan hirveitä kikkailuja, aitoja raaka-aineita ja mietitään vaan ne burgerit läpi, niitä testataan. Se burgeri tehdään
5 kertaa tai 50 kertaa ja pikkusen muokataan, että ne on vimpan päällä. Meillä se ehdottomasti testaamalla. Laitan ihan pelkkiä raaka-aineita vuoden ympärillä niin kuin ylös. Hei, mitenköhän tää toimisi ja muuta. Ja niin kuin nytkin me mennään tonne tukkuun ja kauppaan, ostetaan nämä raaka-aineet ja lähdetään testaamaan. Tehdään burgeria toisensa perään. Ja kyllä se on niin kuin paras tapa. Voihan niitä mielikuvituksessa pyörittää vaikka kuinka paljon, mutta kun se laittaa suuhun, niin se voi olla mitä vaan. Et testaaminen. No ei me väkisi ole keksitty mitään. Kyllä niitä sen aikaa pitää testata, että itse on siihen oikeasti tyytyväinen ja tykkää. Ei väkisi. Kyllä meillä oli alkuun varmasti niin kuin ihmiseltä ihmiselle oli pääjuttu. Että kyllä me panosteltiin someen, sosiaaliseen mediaan silloin aluksi, mutta kyllä niin kuin kuultiin koko ajan sitä, että niin kuin, hei, mä kuulin mun kaverilta tai naapurilta, että täällä oli hyvää, ne kävi syömässä. Että kyllä se semmonen suusta suuhun jutska oli, missä varsinkin alkuun se lähti kaikissa eniten. No siihen asiaan sinänsä voi panostaa, kun muuta kuin, että tuote on hyvää ja sillä lailla, että ihmiset siitä kertoo, mutta sosiaalinen media oli kyllä semmonen, että niinku pyrittiin, että tehdään siitä semmonen laadukas ja erottuva, että välttämättä puhutaan tienvarsipaikoista ja muita, niin harvoin on niinku siihen panostetaan välttämättä kovin paljon. Kyllä se oli selkeä, että siihen panostetaan alkuun mahdollisimman paljon. Hankasalmi oli mulle ihan uusi paikka silloin kun aloitin. Olin käynyt, mutta en tiennyt hirveästi ja näin, mutta on silleen todennut, että on tosi hyvä paikka. Just se yhteisöllisyys ja kunta myös on mukavasti mukana, että oli oikein hyvä, että vaikka sattumalta Hankasalmelle osuttiin, niin se on ollut hyvä juttu. Kyllähän se on niin kuin intohimo ja elämäntapa hyvässä ja pahassakin, enemmän hyvässä. Ja on siihen nyt niin kuin 2 vuodessa kasvanut, että hankala olisi ehkä miettiä, nyt jos en olisi enää yrittäjä, että mitäs sitten. Että kyllä siitä on tullut semmoinen osa itteensä. Ehkä tässä vaiheessa silleen aika varovasti ja tähän mennessä en ole pitkään harkinnut mitään tai ollut varovainen, mutta nyt ehkä vähän silleen, että täytyy olla vähän tarkempi, että mitä seuraavaksi tehdään. Et vähän kehitetään just tätä paikkaa ja tämän paikan menua nyt seuraavaksi ja katsotaan sitten idean vihkosta, että lähdetäänkö tekemään jotain isompaa. Jonkun pop-up olisi ainakin kiva tehdä, tämmönen niinku nopeammallakin aikataululla talven aikana. Viime vuonna tehtiin 1 ja siitä voisi tehdä tavaa, että lähdetään tekemään taas joku pop-up. Pääsee itsekin tekemään, vaikka en ole kyllästynyt burgerin tekemiseen, mutta se silti kiva tehdä jotain muutakin.